Tervetuloa kehittämään pedagogista johtajuutta. Minun nimi on Parilan Sanna ja me ollaan tehty tämä materiaali yhteistyössä Opetushallituksen kanssa. Materiaali koostuu kolmesta erillisestä osasta. Ensimmäisessä videoluennossa avataan pedagogisen johtajuuden käsitteistöä ja merkitystä varhaiskasvatuksen laadun ja opetussuunnitelman mukaisen pedagogiikan näkökulmasta. Toisessa osassa tarkastellaan työhyvinvointia ja siihen vaikuttavia tekijöitä sekä johtajan että henkilöstön näkökulmasta. Ja kolmannessa videoluennossa pureudutaan jaetun pedagogisen johtajuuden näkökulmaan ja vastuisiin, rakenteisiin ja työvälineisiin sen konkreettisen arjen näkökulmasta. Pedagogisen johtajuuden merkitys varhaiskasvatuksen laadun näkökulmasta on tunnustettu tutkimuksellisesti ja käytännössä, mutta pedagogisen johtajuuden käsitteistö on edelleen kovin kirjavaa. Käsitteistön selkiyttäminen on tärkeää pedagogisen johtajuuden suunnitelmallisuuden ja rakenteiden kehittämisen näkökulmasta. Varhaiskasvatussuunnitelman perusteet nostaa käsitteenä pedagogiikan johtamisen esiin ja kytkee käsitteen nimenomaan vahvasti toimintakulttuurin ja inklusiivisuuden johtamiseen. Pedagogiikan johtamisen käsite määritellään varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa hyvin laaja-alaisesti. Periaatteessa sillä viitataan kaikkeen siihen johtajan työn eri osa-alueisiin, joilla vaikutetaan esimerkiksi henkilöstön edellytyksiin toteuttaa hyvää ja laadukasta pedagogiikkaa. Periaatteessa pedagogiikan johtaminen voidaan käsitteenä kytkeä myös pedagogisin silmälasein johtamiseen. Eli kaiken päätöksenteon taustalla on lapsen etu ja lapsen hyvinvoinnin ja oppimisen edistäminen. Uusissa varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa korostetaan inklusiivisuutta ja inklusiivista toimintakulttuuria. Inklusiivisuus nähdään lapsen näkökulmasta varhaiskasvatuksena, jossa kukin lapsi voi toimia, kehittyä ja oppia omana ainutlaatuisena yksilönään ja yhteisön jäsenenä. Samat periaatteet liittyy myös hyvään johtajuuteen. On tärkeää, että jokainen työyhteisön jäsen voi toimia, oppia ja kehittyä kunnioittavassa, kunkin omat vahvuudet ja kiinnostuksen kohteet tunnistavassa ilmapiirissä. Pedagogisen johtajuuden käsitteisiin liittyy myös jaettu pedagoginen johtajuus, joka on itse asiassa nyt uusimmassa johtajuustutkimuksessa vahvasti esiin tullut käsite. Jaettu pedagoginen johtajuus on nimenomaan osallistavaa ja inklusiivista. Johtajuus näyttäytyy jokaisen työyhteisön jäsenen vastuuna ja arvojen ja tavoitteiden yhteisenä pohdintana ja niihin sitoutumisena. Jaettu pedagoginen johtajuus edellyttää myös jokaiselta työyhteisön jäseneltä kykyä johtaa itse itseään ja sitoutua yhteiseen pedagogiseen keskusteluun, oppimiseen ja pedagogiikan kehittämiseen. Jaettu pedagoginen johtajuus on myös yhteisöllistä sitoutumista, yhteisten tavoitteiden auki puhumista, arvojen auki puhumista ja vuorovaikutuksellisen oppimisen mahdollistamista, jossa jokaisen työyhteisön jäsenen mielipide ja ääni on merkityksellinen. Jaettu pedagoginen johtajuus voidaan määrittää myös kerrokselliseksi ja jaetuksi vastuuksi varhaiskasvatuksen laadusta, arvioinnista, kehittämisestä, opetussuunnitelman ja lasten yksilöllisten tarpeiden pohjalta. Se perustuu jatkuvaan yhteiseen keskusteluun ja ikään kuin uudelleen tulkintaan. Lasten tarpeet muuttuu ja elää arjessa ja myös pedagogisten käytäntöjen pitää muuttua ja elää arjessa. Ja yhteiseen pedagogiseen keskusteluun tulee olla osallisia myös huoltajat ja lapset omalta osaltaan. Jaettu pedagoginen johtajuus edellyttää myös kerroksellisuuden suunnittelua. Kuka vastaa mistäkin, miten pedagogisen johtajuuden eri tasot tukee toinen toistaan. Elina Fonsenin sipulikuvio kuvaa havainnollisesti jaetun pedagogisen johtajuuden kerroksellisuutta. Uloimpana kerroksena on valtakunnan tason päätöksenteko- ja ohjausjärjestelmä.
Opetus- ja kulttuuriministeriö vastaa varhaiskasvatuksen lainsäädännöstä. Opetushallitus vastaa varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden sisällöstä ja suuntaa siten koko suomalaisen varhaiskasvatuksen pedagogisen laadun kehittämistä ja toteuttamista. Kuntapäättäjät, varhaiskasvatusjohtaja omalta osaltaan luo edellytykset henkilöstölle toteuttaa laadukasta pedagogiikkaa ohjaavien asiakirjojen suunnassa. Yksikönjohtaja linjaa ja kehittää pedagogiikkaa oman yksikkönsä tasolla yhdessä opettajien kanssa. Mutta keskeisin kohta lapsen näkökulmasta on sipulin keskiö. Siinä lapsi kohtaa laadun. Ja siinä sanat konkretisoituu tekoina tai sitten eivät. Eli lapsen näkökulmasta ei ole kauheasti merkitystä siinä, että mitä me kirjoitetaan, mitä hienoja sanoja hyvästä varhaiskasvatuksesta kirjoitetaan erilaisiin ohjausasiakirjoihin ja eri tason vasuihin, jos ne ei konkretisoidu tekoina. Ja tuossa sipulin keskiössä koko tiimin sekä varhaiskasvatuksen opettajan pedagoginen kokonaisvastuu konkretisoituu, mutta myös kaikkien tiimin jäsenten ammatillinen vastuu varhaiskasvatuksen laadusta konkretisoituu. Jaettuun pedagogiseen johtajuuteen liittyy käsitteenä selkeästi myös opettajajohtajuuden käsite. Opettajajohtajuus on tullut meille perusopetuksen puolelta ja kansainvälisestä tutkimuksesta, mutta siitä puhutaan nyt vahvasti myös suomalaisen varhaiskasvatuksen kohdalla, koska varhaiskasvatussuunnitelman perusteet nostaa vahvasti opettajan pedagogisen kokonaisvastuun esiin. Opettajan pedagoginen vastuu, sillä on keskeinen vaikutus sekä tiimin hyvinvointiin että oppimiseen että pedagogiikan laatuun arjessa. Mutta opettajan pedagoginen kokonaisvastuu ei tarkoita sitä, että opettaja tekee kaiken itse. Opettajan pedagogiseen kokonaisvastuuseen kuuluu oleellisesti se, että osaa kantaa vastuuta, mutta osaa myös antaa vastuuta. Kokonaisvastuuseen kuuluu vasuprosessien johtaminen, eli pedagoginen suunnittelu, havainnointi, dokumentointi, arviointi ja kehittäminen, mutta ei yksin, vaan yhdessä ja tarkoituksenmukaisesti vastuuta jakaen koko tiimille. Jaettu pedagoginen johtajuus ja opettajajohtajuus kytkeytyy vahvasti pedagogiikan painottumiseen varhaiskasvatuslaissa ja varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa. Pedagogiikalla viitataan ammatillisesti johdettuun, ammattihenkilöstön toteuttamaan, suunnitelmalliseen ja tavoitteelliseen toimintaan lasten hyvinvoinnin ja oppimisen edistämiseksi. Sen pitäisi näkyä toimintakulttuurissa, oppimisympäristöissä, kasvatuksen, opetuksen ja hoidon kokonaisuudessa. Pedagogiikan toteutuminen edellyttää sitä, että henkilöstöllä on yhteinen ymmärrys, miten toimimalla lasten hyvinvointi ja oppiminen parhaiten edistyy. Ja se yhteinen ymmärrys täytyy perustua valtakunnalliseen vasuperusteisiin, paikalliseen varhaiskasvatussuunnitelmaan ja lasten, juuri tämän lapsiryhmän lasten tarpeisiin, kenen kanssa toimitaan. Ja yhteinen ymmärrys ei voi olla staattinen, vaan se on muuntuva, kehkeytyvä ja elävä, koska lasten tarpeet muuntuu ja elää. Pedagogiseen johtajuuteen liittyy monenlaisia rooleja niin yksikkötasolla kuin tiimitasollakin. Mä oon kerännyt aineiston lastenhoitajilta, että mitä he odottaa hyvältä tiimin johtajuudelta. Hyvä pedagoginen johtajuus niin yksikkö- kuin tiimitasollakin edellyttää sitä, että pedagoginen johtaja toimii ikään kuin suunnannäyttäjän roolissa. Hän on se, joka huolehtii siitä, että tehdään oikeita asioita. Käytetään meidän työvälineitä oikealla tavalla, käytetään paikallista vasua sen ryhmätason pedagogisen suunnittelun työvälineenä. Käytetään lastenvasuja tarkoituksenmukaisesti yhteisenä pedagogisena työvälineenä. Eli suunnannäyttäjän roolissa täytyy ikään kuin seistä vahvasti sanojensa takana ja viedä riittävän jämäkästi tiimiä ja työyhteisöä eteenpäin
asetetussa suunnassa. Se herättää luottamusta. Silloin on hyvä toimia, kun tiedetään, mihin ollaan menossa ja mitä keneltäkin odotetaan. Hyvältä pedagogiselta johtajuudelta odotetaan myös valmentajan rooliin asettumista. Valmentajan rooli on sitä oppimisen tahtotilan synnyttämistä, sitä tietynlaista pedagogista paloa, halua kehittää toimintaa tavoitteiden suunnassa, innostaa yhteiseen oppimiseen. Ei niinkään sitä, että sanoo oikeita vastauksia, vaan sitä, että osaa esittää oikeita vahvoja kysymyksiä ja sitouttaa koko työyhteisö ja tiimi yhteiseen pedagogiseen pohdintaan. Hyvältä pedagogiselta johtajuudelta odotetaan myös tietynlaista tukijan roolia. Ja tukijan rooli tarkoittaa sitä, että hyvä pedagoginen johtaja uskaltaa ottaa myös vaikeita asioita käsittelyyn. Jos tiimissä tai työyhteisössä syntyy konflikteja, ne uskalletaan rohkeasti ottaa puheeksi ja haetaan aktiivisesti ratkaisuja. Tukijan rooli on myös tietyllä tavalla kykyä olla ihminen ihmiselle, ymmärtää ja toimia empaattisesti työyhteisössä ja työtiimissä. Arvioijan rooli edellyttää sitä, että hyvällä pedagogisella johtajalla on kyky kyseenalaistaa, kyky tuoda paikallinen vasu arvioinnin kohteeksi, toteuttaa systemaattista arviointia, joka myös lisää sitä työn merkityksellisyyden tunnetta. Ei vaan tehdä, vaan koko ajan mietitään, mitä tehdään, miten tehdään ja miksi tehdään. Ja tiedottajan rooli on taas sitä, joka tuo tiedon kaikkien äärelle. Se, mitä huoltajat tuo tietoa opettajalle, sen täytyy liikkua sinne koko tiimin jäsenistölle. Minkälaisia havaintoja tehdään lapsista, lapsiryhmästä, sen pitää olla koko tiimin käytössä. Ja silloin, kun tieto kulkee sekä sisäisesti että ulkoisesti, toimivalla tavalla, niin silloin kaikki kokee olevansa osallisia. Jos jää tiedon ulkopuolelle, tulee helposti myös ulkopuolisuuden tunne ja on vaikea sitoutua pedagogiikan kehittämiseen. Kiitoksia ensimmäiseen osioon osallistumisesta. Lopussa on vielä muutamia kysymyksiä työyhteisölle pohdittavaksi.